Hyvää itsenäisyyspäivää! Ennen kuin Suomi reilu 100 vuotta sitten itsenäistyi, niin lauluilla oli suuri merkitys. Ja tänään me tehdäänkin ihan oma laulu. Ja lauluja on monenlaisia, mutta nyt tehdään yhdessä joululaulu. Miettikää paperille mahdollisimman monta jouluun liittyvää sanaa. Kannattaa pysäyttää video miettimisen ajaksi. Ja valitkaa jotain sanoja, vaikka hauskimmat sanat, ja keksikää niille riimipareja. Ja pysäyttäkää taas video siksi aikaa. No nyt teillä on hyviä sanoja, niin keksikää näistä sanoista lauseita. Ja sijoittakaa nämä riimisanat, joita äsken keksittiin, niin aina sen lauseen loppuun. Eli esimerkiksi, kohta vietetään joulua, eikä ole koulua, syödään torttuja, nähdään tonttuja. Lauseet voi laittaa myös eri järjestykseen, vaikka näin. Kohta vietetään joulua, syödään torttuja, eikä ole koulua, nähdään tonttuja. Nyt pysäyttäkää video ja miettikää ihan omat lauseet. Ja tosiaan laittakaa se riimisana aina sinne ihan loppuun. Ja sä voit tehdä tähän myös melodia, jos keksit. Tai sitten tää voi olla ihan tämmönen jouluruno. Ja mun sivuilla tuomaskannisto.fi kautta joulukalenteri on sellainen lähetyslomake, että jos sä sait hyvän runon tai laulun tehtyä, niin voit lähettää sen sinne. Ja Tuomaksen päivänä 21.12. nähdään sitten parhaita paloja näistä runoista ja lauluista. Tuomaksen musanurkkaa.